Mä täytän helmikuussa 33 vuotta ja mun mielestä meillä nuorilla pitäisi olla joku paikka. No sanotaan niin kuin nää kelataan joku loppuun 10 vuotta jotain äidinkieltä. Siellä nämä subjektit ja kaikki tällaiset näin, niin niitä ei tarvitse mun mielestä niin yhteiskunnassa tai elämisessä ollenkaan sillä mitä siellä opetetaan niin äidinkielellä ja matikas, mitä näitä opetetaan näitä tehtäviä, niin en mä ole elämässä vielä tarvittanut niitä yhtään, että ne ei niin kiinnostanut alkujakaan. En tiedä pahempaa paikkaa kuin joku peruskoulu. Me järjestetään kaikkea mielenosoituksia, konsertteja, muutamia talonvaltauksia. Itse asiassa olemme olleet täällä vuoden. Temppu oli se, että menimme tänne kertomatta sitä kenellekään. Seuraavalla viikolla niin kun otin selvää, kuka tänne omistaa ja löysin taloyhtiön. Ja tällä hetkellä taloyhtiötä ei ole, talo on ja me olemme täällä. Että siis huijaus on täydellinen. Tällä hetkellä lienee niin, että kaupungin johdosta löytyy poliittista tahtoa tukea tätä ihastuttavaa niin kuin hanketta. Täällä on hyvin ollut keikkoja. Täällä on tavannut kavereita. Niin se on hyvä puoli, että täällä ei ole tuolla alakerrassa pitää kaupallista radioasemaa ainakaan toista. Niin. Keikat on väline. Siis ne on niinku tapa päästä ihmisiin käsiksi, siis saada niinku tämmönen foorumi, missä pystyy. Mitä sä toivot talolta? No mä toivoisin, että täällä olisi jatkuvasti toimintaa. Että olisi bändejä, jotka treenaisi ja muuta toimintaa. Jos on joku ryhmä, esimerkiksi joku teatteriryhmä tai tollainen, joka tarvitsee käyttövuoroa tuolta salista, niin kyllä se on ihan mahdollista. Mutta tää on mennyt homma jo niin laajaksi, että ei tässä enää mitkään niin tommoset musiikilliset tai muut rajat ei enää pidä. Ensimmäinen Parappas ilmestyi kesäkuussa 1982 ja sen tarkoitus oli olla tämmöinen niin kuin vähän epäsuorinaisempi vaihtoehtolehti. Niinpä sitten niin kuin sotkeenut tähän musiikkibisnekseen. Mä olin eka kerran täällä silloin keväällä, kun me oltiin keikalla täällä, niin silloin mä ajattelin, että mä en tule enää koskaan tänne, koska se oli ihan hirveetä, että täällä oli näitä soppajengiä niinku. Niin, soppapuohot vinossa oli tossa noin. Kauheen saata jengi niinku, me soitettiin, niin sitten jengi aina hyppää niinku jalkapalloa, että näin ja lyö päätä yhteen. Pallo ei ole välissä, mutta tällaista kauheeta ja ihan älytön sellaista. Sitten sitä tsiigaa sieltä, niin että kauheet on meininki. Niin, silloin mä ajattelin, että en varmasti enää koskaan astu tähän rakennukseen. Mutta nyt tää tuntuu, että tää on vähän paremmassa. Tää on parempi meininki. Se on niin ärsyttävää vittu, kun niin kylsiä opettajia. Tuossa iässä. Mut miten sä menestyt ton Letin kanssa työvoimatoimistossa työhakujonossa? Me käytiin kuvausryhmän kanssa muuten tiistai-yönä täällä Helsingissä tapaamassa myöskin punkkareita. Kuinka monta teitä on, jotka asuu tässä teidän talossa? Mitä 60? Tässä on kaikki. Käykö teistä kukaan töissä? Kerro sä, kuinka kauan sä oot asunut täällä? Mä oon ollut täällä jonkun vajaan pari kuukautta. No en mä tiedä, mihin nyt tän ikäisenä pääsen. Kuinka sä oot? 16. Suomalainen talonvaltausliikehdintä käynnistyi 30 vuotta sitten Lepakon valtauksella. Sen jälkeen vallattiin muun muassa tämä Vuoritalo. Seuraavan kerran talonvaltaukset nousivat pinnalle 80-luvun loppupuolella. Silloin nuoret valtasivat itselleen asuntoja. Asuntopoliittisen valtausliikkeen jatkona perustettiin Oranssi ry, joka on sittemmin onnistuneesti pystynyt hankkimaan edullisia nuorisoasuntoja ilman valtaamisia.
Suojeltu talo on tarkoitus muuttaa asunnoiksi. Kaupunki on valmis myymään vuoritalon vaikka eurolla, kunhan ostajalla on uskottava remonttisuunnitelma ja resurssit sen toteuttamiseen. Puukäpylän kummituslinna on isännöinyt seurakuntasalia, koulua ja laitavasemmistoa. Täällä on pidetty salakapakkaa, väijytty vihollishävittäjiä ja pidetty villejä juhlia. Nyt Helsinki myy vuoritaloa vetoavalla markkinointipuheella. Siellä ei ikinä ollut vesitekniikkaa, siellä ei ikinä ollut asianmukaisesti järjestettyä lämmitysjärjestelmää. Sähköt on ollut vähän niin ja näin. Se on eristämätön. Sää on kohdellut sitä vähän kaltoin vuosikymmenten aikana. Pari vuotta sitten siellä oli tulipalo. Nyt pelastusta haetaan uudesta asemakaavasta, joka suojelusta huolimatta sallii rakennusraunion muuttamisen 4 loft-asunnoksi. Helsinki myy vuoritalon vaikka eurolla, kunhan ostajalla riittää intoa, taitoa ja rahaa. Mitä muuta perhettä sillä on? No Veikolla on tyttöystävä ja lapsia. Sitten äiti entinen koerottaja. Isä jossain eläinkaupassa, joka ei ole myytävänä ollenkaan.